Mene helvettiin. Saatana elppa potku. Kuka saatana se johtaja on siellä saatana? Se on nyt niin tyyppi, kenen sä et voi sanoa mitään. Ne menee tuolla ylhäällä. Me mennään tästä. Tiedätkö sen verran voi sanoa? Mä huulan, mutta mä en mitään voi sanoa sulle. Ei hitto, toi on kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo. Oi.